Olemme osa saksalaista perheomisteista Lab-konsernia. Toimimme paikallisesti, mutta myös kansainvälisillä markkinoilla. Lab Connect on yhtiö, joka valmistaa johdinsarjoja ja sähkökeskuksia asiakkaiden kuvien mukaan. Toimimme valittujen asiakkaiden kanssa yhteistyössä ja huolehdimme asiakkaiden tuotteiden toimitusketjusta koko sen elinkaaren ajan. Työ on hyvin monipuolista, jossa pääsee ratkomaan teknisiä haasteita ja samalla hyödyntämään kaupallista osaamistaan ja kehittämään alan asiakassuhteita. Haemme henkilöä, joka nauttii myyntityöstä ja haluaa pitkäjänteisesti toimia yhteistyössä asiakkaiden kanssa. Koska asiakkaamme on globaaleja toimijoita, on myyntityömme myös kansainvälistä ja vaatii jonkin verran matkustamista. Olet meille oikea tyyppi, mikäli nautit ongelmanratkaisusta ja viet periksi antamattomasti asioita eteenpäin. Meillä on huikea porukka, joka tekee töitä tosissaan, mutta rennolla meiningillä. Meillä pääset tekemään itsenäistä ja merkityksellistä työtä mielenkiintoisten tuotteiden ja asiakkaiden kanssa. Perheomisteisena yrityksenä pidämme huolta omistamme ja tarjoamme myös hyvät henkilöstöedut ja myös mahdollisuuden urakehitykseen. Teemme työtä hybridissä, joten tässä työssä on mahdollisuus myös etätöihin. Tuu mun tiimiin ava-asiakaspäälliköksi.